keskiviikon vlogi tältä järveltä ja monesti ei tältä järveltä tie, mutta teillä on nyt tämmönen jätkä. Morjesta vaan. Tämmönen etelävetelä. Etelävetelä eksynyt tänne Venneeseen. Venneeseen, että joo, Eetu tuli käymään tuossa. Eetu ja sitten vinkareja. Muita sankareita ja ollaan pikku ajomatkalla tässä. Road trippiä kuvaa. Road trippiä on Eetu kuvailemassa. Ja tähän sitten tullaan tuossa heinäkuussa. Kesä-heinäkuun aikana. Niin. Yksi jakso per viikko ja tää on nyt neljäs jakso, mitä me kuvataan ja ollaan kalastelemassa. Meillä meni niin päin perstä viime vuonna se, kun me kalasteltiin jossain Kemiin mukamassa kalaisessa järvessä. Aivan vittu show. Siimat sotkus ja katkes ja Ville vaihteli jigiä kuin sukkia ja ei siitä tullut hevon helvet. Ja mulla oli joku paska lippauisti, mille ei tullut mitään muuta kuin risuja. Ja eihän me kalastuksesta tiedä mitään, mutta hauskaahan se on. Siellä sitä olla ja ihmetellä. Ja huomenna sitten tosiaan niin lähden sinne Ouluun erämessulle ja tulkee sitten ihmiset siellä jutuille ja ostamaan jikejä ja ihan mitä vaan. Mutta Eetu, haluatko vielä sanoa katsojille niin terveiset, kesäterveiset, että mitä sitä kannattaa tehdä? Tehkää semmosia juttuja, mikä on teistä kivaa. Käykää kalastaa. Sekä mökillä. Mitä näitä nyt on? En mä tiedä. Toivottavasti teillä on hyvä meininki siellä ja kaikki, joilla on koulua vielä, toivottavasti päätätte sen arvokkaasti. Ja sit muut, jotka käy vaikka töissä, niin toivottavasti niin. Tulee kivat kesälomat. Nyt meni liian asiallisesti meni tämä video. No niin, eli Ville kävi koettamassa ja nyt on Eetu vastaus sitten. Lähdetään kahtomaan, että mitä se Mua vähän pelottaa, tietysti teillä menikin hyvin. Niin sinä et sanonut mitä? Mä en sanonut. Niin se on salaisuus vielä. Tää jännitys loppuun asti. Katsotaan mitä äijän käy. Kyllä jotta saatto tulla tai sitten ei. Tää on perus. Mitä sinä Eetu luulet, että nyt kun on Villestä kysymys, niin onko se saanut kalan vai? No kun sä oot mukana, niin se on ihan hyvin mahdollista, että se kala tuli. En mä epäile sitä ollenkaan. Joo, teillä sitä ollaan leirissä. Leirissä ollaan. Siellä on nyt soppa tulilla, sun resepti. Siinä laitetaan nyt kalakeitto. Kuhakeittoa tuossa tehdään ohi mennä. Mitäs siihen nyt tulee? Täällä on 20 kiloa valmiina. Siihen tulee pottu ja pottu, mikä porkkana sekoitus. Ja sitten valakopippuria, kuhaa. Kermo. Aika yksinkertainen tehdä. Joo, ei ollut kyllä kovin ihmeellistä. Että ei tarvi mitään ihmetä. Tietenkin ne on tuommoisia valmis. Jotkuthan tekee alusta pitää, että ne tekee niinku kaikki itse. Sehän on aina paras. Kalaliemenkin, sehän olisi paras, kun tekisi sitä kuhan jäämistä, mitä jääpi niin itse. Mutta ihan hyvää tullut näin. Niin. Tosiaan, niin sitten voitte katsoa sieltä. Kumman kanavalle se nyt tuli tämä kalaaja? Ensin kanavalle tulee. Vinkaren kanavalle niin tullut se kalaajakso, niin sieltä voittaisi varmaan heinäkuun, kun sanoitko sinä, että heinäkuun puolelle sitten? Joo, luultavasti joo. Heinäkuun puolelle, niin ei paljasteta tämä enempää. Tässä jännitys, että saiko pojat kaloja ja mitä kaloja. Ja vai saivatko mitta, menikö munat pattaa, sitä ei tiedä. Mutta ei tässä tämän kummosempia, ruvetaan kohta kalaketon syöntiä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.